Palataan siihen alkuperäiseen nyrkkeilytermiin ja sen verran noita titteliotteluja tullut seurattua, niin monta kertaa nuori innokas haastaja energialla saa niitä omia momentum-hetkiä siellä ottelun sisällä, että saa ajettua vastustajaa sinne nurkkaan ja kehän köysiin ja rupeaa pikkasen laskeen suojausta ja silloin pitää tajuta, että vanha mestari on silloin kaikista vaarallisimmillaan. Tänään on kuitenkin semmoinen tilanne, että tyrmäysiskua ei voi tulla. Tyrmäystä ei siis tule, mutta hikinen iltapuhde poppamies Duffa miehistöä varmasti odottaa. 0-3 tappioasemasta ei ole noustu SM-liigan pudotuspelihistoriassa voittoon kertaakaan. Ei sinne kuuhunkaan kukaan mennyt kuin se ensimmäinen mies sitten ensimmäisen kerran. Että me ollaan ensimmäinen joukko, joka tekee sen. Mr. Armstrong astui kuun kamaralle ensimmäisenä ihmisenä tasan 40 vuotta sitten. Kohta selviää, onko aika kypsä Mr. Alatalon askeleelle. Kärppien on löydettävä lääkkeet Jypin viisikkopuolustuksen murtamiseen ja nopeasti. 2 maalia 3 loppuottelussa on runkosarjan kovimmalta maaliruiskuryhmältä aivan liian vähän. Jyp jatkaa maalivahtiralliaan. Tänään torjuntavuorossa on finaalisarjan aloittanut Sinuhe Wallinheimo. Jypikään ei ole maaleilla finaaleissa mässäillyt, mutta rautaista viisikkopuolustusta ja sitten jyväskyläläismiehistö on iskenyt ne tarvittavat osumat. Sama tahti näyttäisi jatkuvan tänäänkin, sillä Jypin ensimmäinen paikka tuo heti tulosta. Antti Virtanen ja Jarkko Immonen namuttelevat ja Virtanen pääsee iskemään löysästi puolustavien Justin Forresten ja Atte Ohtomaan edestä uransa 10. pudotuspeliosuman. Hallitsevan mestarin paletti hajoaa käsiin uudelleen 10 minuuttia myöhemmin. Kärppäpakki Justin Forrest lahjoittaa kiekon Ossi Lohivaaralle keskialueella ja Kotkan poika purjehtii päättäväisesti maalin tekoon. Jyp jo 2-0 johtoon, kun reilut 13 minuuttia on pelattu. Kotijoukkueessa on luotu avauserässä useita vetopaikkoja, mutta kärppähyökkäjien henkistä kanttia koettelee kerta toisensa jälkeen Sinuhe Wallinheimo. Torjuntoja Sinkulle kertyy 14, Tarkille vain 6. Suomen mestaruus alkaa kimaltaa jyppelaiston silmissä entistä kiiltävämpänä, kun 24 minuuttia on takana. Juha-Pekka Hytönen syöttää ja Ossi Louhivaara herkuttelee taululle jo 0-3 lukemat alivoimalla. Louhivaaralle osumaan pudotuspelien 5. Kärppien tuska ajotaan laantuakseen. Jonas Andersson runttaa kiekon jo Wallinheimon selän taakse ja raksilla repeää, mutta liian aikaisin. Tuomarin käsi on kuitenkin jo pystyssä. Oululaisten Kuparinen ei rikkoonnu ja kaiken kukkuraksi jähylle lähtee vielä Juho Keränen. Jyp yrittää lyödä lopullista sinettiä mestaruudelle 2 miehen ylivoimalla, mutta tällä kertaa verkko kärppäpäädyssä ei heilu. Avopaikka kämmää Tuomas Piilma. Mutta mitaleja ei ole vielä jaettu. Anderssonilla näyttää ainakin olevan sanansa sanottavana mitalin väristä. 35-47 kellossa ja ruotsalainen tinttaa ansaitun kavennusmaalin. Anderssonille osumaan pudotuspelien 6. Kärpät saa osumasta hengen päälle ja kaukalossa alkaa tapahtua. Tämän huomaa myös Oulun Energia-areenan asiantunteva yleisö. Kristian Kuusala kumouttaa isännät maalin päähän vajaat 2 minuuttia ennen toista erätaukoa. Alatalon kiekkoastronautit aloittavat päätöserässä hirmuisen takaa-ajon. Wallinheimo ehtii kuitenkin kiekon tielle milloin milläkin kehon osalla. Ja sitten Raksilassa nähdään lopullinen sinetti SM-liigakauden 2008-2009 mestaruustaistossa. 3. finaalin suuri Jyp-sankari Jari Jääskeläinen tuikkaa maalin edestä vieraat 2 maalin karkumatkalle ja tämä riittää Kärpille. Esityön tarjoilevat Juha-Pekka Hytönen ja Ossi Louhivaara. Pisteen Jypin ensimmäiselle Suomen mestaruudelle iskee Jyväskylälle seuraa koko liigauran ajan edustanut J.P. Hytönen. Jyp voittaa ensimmäisenä joukkueena liigan historiassa finaalit puhtaasti 4-0. Ratkaiseva loppuottelu päättyy siis 5-2.
10 vuoden tauon jälkeen ensimmäisenä joukkueena SM-liigan finaaleissa täysin kotimaisella miehistöllä esiintyneessä Jypissä kiekkoili yli 15 seuran omaa kasvattia. Täysin jyväskyläläislähtöinen on myös Risto Duffan johtama valmennustroikka. Kärpät eteni mitaleille 7. keväänä peräkkäin. Oululaiset hopealle luotsaneille Matti Alatalolle mitali oli ensimmäinen SM-liigassa. Pudotuspelien parhaan pelaajan titteli jakoivat finaaleissa torjuntavastuun tasan jakaneet Sinuhe Wallinheimo ja Pekka Tuokkola.